Moikka! Tänään on torstai 19. päivä. Ai että, tuli taas nämä mukavat ilmat takaisin. Siellä ihan aurinko taas lämmittää. On niin kirkasta ja lämmintä. Joo, tosiaan eilenä niin lähdettiin siellä mökillä käymään silleen pikaisesti. Se kissatarhan purku siellä oli se asia, minkä takia mentiin. Se oli tunnin homma. Mutta tosiaan sitten jäätiin yöksi ja nyt tänään tultiin. Tultiin sitten jo hyvissä ajoin ennen puolta päivää niin kotio. Itse asiassa taisi olla 12:30, kun oltiin jo kotona. Nyt ei ollut kissoille hoitajaa. Niin. Sen takia oltiin sitten aamusta, että ne nyt oli siellä sitten niin kuin eilisen päivän ja yön tuolla navetassa ja arttuparvella. Ja heti päästettiin sitten ulos, kun tultiin kotio. Mutta pienet sydämen tykytykset kyllä sain, kun täplistä ei missään näkynytkään. Hemmetin katti oli sieltä, kun on se kokoajakouru, missä oli sitten se mäntä, mikä tuuppasi sen kakan sinne lantalaa. Niin siellä reijässä on ollut vaan vaneri niin kuin estämässä. Tai niin kuin tukkimassa sit reikää, mutta kun siellä lantalassa sit kakkaa on, niin se olikin se kakka tönännyt sitä vaneria nyt sen verran siitä reijän kohdalta sivuun, että täplis oli mahtunut sieltä luikahtaa ulos. En tiedä sitten missä vaiheessa se on, että oliko se jo eilen vai vasta nyt sitten yöllä tai aamusta. Mutta joka tapauksessa niin ei ollut kuin Miina ja Pea vaan siellä navetan puolella. Ja sitten ei muuta kuin huutelemaan täplistä, niin kyllähän sieltä sitten vähän ajan päästä ilmaan tuli. Siitä tuolta navetan takaa tuli sitten, kun sitten huomasin keskellä pihaa, niin se oli ollut hiirustamassa. Hiiri suussa tuli sitten rappusille, että meidän tyttö, joku se taas on hirustamassa. Joko oot taas hirustamassa? Se on kyllä niin kova tyttö hirustamaan. On niin kova tyttö hirustamaan. Niin, voi että. Semmonen. Että ei, kyllä ne löytää sitten ne rakoset, jos vaan on mahdollista. Että hyvin saa olla tukittuna kaikki reijät, että ne ei lujahda. Mutta loppu hyvin, kaikki hyvin. Ruokaa oli vielä jäänytkin, ettei ne ollut. Mä olin niin hyvin laittanut niille evästä, että ei niillä ollut nälkä. Arttukin oli parvella pyydystänyt hirtä, kun siellä oli ensimmäisenä, kun siitä meni rappuset ylös ja aukas luuku, niin hiiri oli siinä vastassa. Oli ne muut evät ollut riittävät, että ei ollut sitten hiirulaista enää jaksanut syödä kuitenkaan. Elikkä ei mitään hätää. Ei ollut sen puolesta, että tuollaisen nopean käynnin kun tekee, niin voi keskenäänkin olla. Mut joo. Tosiaan se kissatarha siellä purettiin ja sitten
kävin katsomassa, onko siellä niitä kanttarelleja, kun silloin äsken näytti sen kanttarellipaikan, ja kyllähän mä sieltä sainkin. Ei ollut nyt niin paljon, mutta kuitenkin vähän sen, että yhteen kastikkeeseen hyvinkin. Ja sen lisäksi niin sitten tosiaan kun mä sitten siivoilin sen ulkotarhan, se kissojen ulkotarhan sitten siitä vähän haravoittiin ja roskat lapioittiin sitten sinne mettään, niin Timo samalla sitten sen autotallin tai sen varastorakennuksen noita räystäskouruja putsasi. Ja sitten kävi sillä lailla, että kun sillä ei ollut käsineitä otettuna täältä kotoa mukaan, niin sitten siellä oli kyllä siellä mökillä oli sellaiset, no niitä samoja käsineitä, mitä meilläkin on, sellaiset kumirouheiset. Niin se sitten sen toisen puolen ränniä, kun se sitten alkoi putsaamaan, niin se laittoi ne käsineet käteen. Ne oli ollut siinä kuistilla, niin siellä olikin peukalossani amppari ja sehän pamauttikin peukaloa sitten. Voi hiivatti. Kuulemma vieläkin peukalo kipeä. Sellainen juttu kävi siellä. Muuten meni hyvin. Ei kyllä tarvinnut enää uida 14 asteista, kohan vesi oli. Mutta siellä oli parempi keli eilenkin, niin aurinkopaisto. Kun täältä kun lähdettiin, niin oli kyllä niin sumusta ja harmaata, mutta siellä oli tosi kiva keli. Yöllä aikalainen kosteus oli, että sitten takas tullessani oli sumua tuolla matkan varrella, mutta sumut on hälvennyt ja nyt täälläkin on tosi, tosi hieno keli. Joo, meinattiin, että lähdetään nyt käymään siellä, että kun täällä on niin märkää nyt vieläkin sen 55 millin sateen jäljiltä, niin ei oikein sitten mitään huvittanut tehdä kauheasti mitään, niin meinattiin, että on ihan hyvä aika nyt sitten lähteä käymään. Siinä on tuonut vuokralainen niin peräkärryn. Se olisi vissiin tarkoitus puida tänään. Mutta mä ajattelin, että mä taidan pitää tänään ihan lorvipäivän, että nautiskella vaan tästä ilmasta, mikä täällä nyt on. Olisihan tässä kyllä hommaa. Tosiaan niin kuin puhuin silloin, että tuot pitäisi toi ojanpenkka lapioida. Kyllä se varmaan nyt, kun ei tarvitsisi mennä tähän mullokselle, niin kyllä varmaan sieltä. Nythän se olisi ainakin pehmeitä, kun se on niin märkää. Se homma mulla olisi siellä varttumassa, mutta enpä taida tänään kyllä viittiä tehdä. Ja sitten täällä on kukkapenkin siivousta, siis tuossa missä, mihin mä nyt ne pionit istutin silloin aikaisemmin. Oliko se nyt alkukesää, kun se nyt oli vai kevättä? No joka tapauksessa, kuka on seurannut videoit, niin tietää. Ne kaksi pionia kävin ostamassa ja iskin tuohon kukkapenkin päähän, niin siihen se oli sitten silloin
niiden ympäriltä mullokseen, niin se olisi siihen jo rikkaruoho tuupannut ja heinääkin siinä oli, niin niitä sen siivoamista jo vähän aloittelin tosiaan tässä silloin tiistaina, mutta se jäi vaiheeseen sitten, että sitä voisi jatkaa. Ja vielä ennen sitä keskiviikkoa, niin olin sitten maanantain, niin se oli silloin maanantai ja tiistain aikana, niin saanut tätä tässä tekoa. Kun mä puhuin, että pitäisi keksiä tohon jotain, niin nyt siinä olisi. Elikkä tähän mun oli tarkoitus saada sitä. Sitten sellaista hiekan, että tuohon multaa tuot hiekkaa sekoitettu, niin kuin nämä sellaisesta hiekkasemmasta tykkää nämä, mitä tässä oli nämä kukkaset, niin nyt mä oon laittanut ne. Nyt noit kiviä mulla vielä oli, niin niitä tuohon asettelin. Ja sitten tämä. Mä päätin nyt laittaa murskeen tuohon. Siis samaa, mitä meillä tuossa pihassakin on. Niin se on nyt ton näköinen. Siitä tuli aika kiva. No, aika näyttää, että minkälaiseksi se muotoutuu, että onko se vielä kiva vähän ajan päästä. Mutta ainakin tässä vaiheessa on nyt mukavan näköinen. Sitten mä olin kerennyt, kun tuolta karhunvatukaltahan vielä puuttu tämä näin, niin sen on laittanut. Ja sitten mulla oli tuollaiset lyhyet pätkät noita heinäseipäitä, niin ne tökkäsin tuohon noin. Ja sen takia, että nyt kun mulla on niitä sellaisia vanhoja kangassäkkejä, siis missä ennen viljaa, tiedättekö, kun oli niitä sellaisia puimureita, että ne ei se vilja mennyt sinne säiliöön, vaan säkitettiin, niin niitä sellaisia kangassäkkejä. Meillä on tuolla Jemmassa, niin mä sitten yhden sieltä kävin sellaisen hiiren syömän, niin joka toi valmiiksi. Nyt nämä tolpat on tossa sellaisella etäisyydellä toisista, että mä saan niinku huputettua sitten ton karhunvatukan vähän sille talvisuojauksen, ettei se nyt ainakaan sitten paleltuisi. Yritän suojata paleltumiselta. Ja samaten sitten sehän tarvitsee sen kevätauringolta sen suojauksen. Varmaankin näin kuvittelisin. Nyt kun sitten on tiedossa, että tulee ne pakkaset, niin sitten yritän heittää sitä ennen sille sen säkin siihen päälle. Ja sitten on kerännyt myös, puhuin, että tämä kasvimaa tarttisi tänne uuden muovin, vähän paremman, isomman. Niin nyt melkein riittää tänne päähän. Nyt olisi voinut olla vähän pitempikin tämä, mutta on tämäkin nyt parempi kuin se, mikä mulla oli aikaisemmin. Estää niitä rikkaruohon siemeniä ja tonne pääsemästä. Ja toisaalta sitten, jos siellä kasvaa rikkaruohia, niin vähän niitä siellä sitten haudutetaan, että jos ne saisi vähän liikaa lämpöä, niin kuukahtaisivat sen takia. Nuo muovit. Mut joo, ai niin, ja sitten kyllähän mä täältäkin vähän rikkaruohoja sain täältä, kun tässä meinas olla, niin mitä mä keväällä tein tuohon noita istutuksia. Ja noitten mansikoitten tyköön. Mansikat taisi onnistua ihan 100-prosenttisesti. Noin metsämansikoitten
taimien laitto. Ne on lisääntynytkin sijahurista. Ne on tehnyt rönsyä. Niin tosiaan tässä on rikkaruohokitkentää tehnyt. Joo. Nyt tästä voisi oikeastaan näitä putkia sitten vähän katkoa tai lyhentää. Ei nyt tarvitse noin pitkä tolla, niin saa vähän niin siistettyä, kun sitäkään ei oikein voinut aikaisemmin silloin tehdä, kun ei tiennyt mihin tämä maanpinta eli korkotaso asettuu, niin nyt se on tiedossa, että se olisi niin kuin tuossa. Noin voisi tuosta vähän lyhentää. Jep. Niin ja kyllä mä täältäkin sitten kitkin tosta noita rikkaruohoja. Suurimmat, ja on tuolla nyt vielä, mutta suurimmat osaksi tästäkin näitä on saanut. Tämmöstä. Mutta tosiaan en viittinyt kuvailla silloin kun näitä tein, kun välillä tuli sellaisia pieniä kuuroja ja oli niin jotenkin niin tosi sellainen, tiedättekö, nahkee, kostee keli. Ihan kuin niinku sellainen kauhea sumu, märkä tai sellainen tuhnu keli. Mä käytän sanaa tuhnu. Niin sellainen oli, niin sitten vaan yritin äkkiä saada tekoon, niin en malttanut kuvailla näitä, mutta tämän näköinen näistä tästäkin tuli. Ihan kiva. Mut nyt tosiaan mulla on tää niinku tällä erää siinä vaiheessa, että ton kukkapenkin kun mä saan vielä noista rikkaruohoista raksittua siistiksi. Ja sitten toi ojan varsi tuolla, niin sit melkein alkaa olemaan nämä pihahommat tehtynä. Tässä nyt näkee, että ton verran mä nyt kerkesin aloittaa, mutta sitten tässä on vielä tätä. Tarttisi siistiksi saada. Vähän sitten, kun tosiaan tuot heinää tuolla kukkapenkissä kasvu, niin on sitten niitä siirrellyt tänne nurmikolle. Saan nähdä, onnistuuko siirtely, mutta ollei onnistu, niin eihän se. Ai niin, ja tarttisi tästä vuorenkilpiönkin. Täällä meinaa vähän kasvaa kans heinää. Toi kohta kans tosta. Mut siin melkein alkaa olemaan mun pihatyöt kyllä nyt täältä syksyltä. Sitten keväällä taas jatketaan. Kyllä tästä hommaa on, vaikka kuinka paljon vielä tiedossa. Että ei silleen mitään, mut tosiaan nyt tämän syksyn osalta niin kyllä saa alkaa olemaan. Että kyllä tässä on hyvin paljon saatu aikaiseksikin. Mutta nyt mä sitten muita aatoksia tässä on. Eli lähinnä sitä, että mä alan nyt sitten taas treenailemaan säännöllisesti. Mulle ei tää paina sitten mielessä. Mä voin keskittyä ihan täysin sitten siihen treenailuun. Se tulee, jos tää on nyt ollut tän kesän niin kuin se ykkösjuttu, niin nyt sitten ne treenaukset, punttia ja lenkkiä. Ja sitten kaikenlaista koordinaatio- ja tasapainojuttuja, että monipuolisesti kaikkea, ei yksinomaan siis punttia tai juoksemista. Mut joo.
Kyllä. Kivalta näyttää. Ja kyllä ilmakin on niin mahtava. Tuntuu tosi tosi mukavalta. Ja heinäsirkkoja vielä ihan valtavasti. Yritin tässä vartuskella, että Arttu tulisi. Miina on sisällä nyt. Yritin, että houkutella Arttua, tai huutelinkin äsken, mutta ei, se on jossain niin kovasti taas hirulassa, että ei se malta. Ei malta. Mutta tosiaan ei ole Artulla mitään hätää, vaikka ei sit nyt näykkää täällä videolla. Joo, ja tässä oli nyt oikeastaan nämä jutut täältä, mutta nyt mä ajattelin, että mä voisin vielä tähän videon loppuun laittaa, kun viime viikolla, eli 12. päivä, käytiin tuolla Sysmässä. Oli uuden navetan avajaiset, niin mä otin sieltä, en kuvannut videoa, mutta valokuvia otin muutaman, niin voisin vaikka laittaa siihen, minkälainen on niin kuin sellainen nykyajan moderni navetta. Ja näyttihän se tosi tosi hienolta. Eläimiä siellä ei vielä ollut, eli mä ymmärsin, että niin kuin siitä 12. päivästä niin 2 viikkoa eteenpäin, niin sitten siellä olisi niin kuin jo eläimet. Tai olisi tarkoitus saada eläimet. Niin on sellainen yhden lypsyrobotin navetta ja ne makuuparret ja sitten siellä oli niitä kioskeja, mistä väkirehua tulee ja tosiaan se lypsyrobotti ja jonkun verran vielä kesken ja en tosiaankaan sitten, kun ei tullut ketään sellaista jututettua siellä, joka olisi niin kuin tiennyt, että mitä niin kuin missäkin on, että onko siinä minkä verran sitten nuoren karjan tilaa, no pikkuasun karsinat nyt tietysti tietää, mutta että onko sitten nuorkarja pääsääntöisesti jossain muualla vai ei, vai siinä samassa, niin en osaa tarkkaan vastata eikä siihenkään, että mitkä on niin kuin poikimakarsinoita ja mitkä tosiaan sitten vassujen karsinoita, ryhmäkarsinoita. Että. Mutta hienoltahan se näytti ja varmasti paljon paljon parempi kuin parsinavetta niille eläimille, että siellä saa vapaasti kuljeskella. Eli sen puolesta niin kyllä askel parempaan. Tuttuja, siis no oli siellä tuttuja, mutta oli myös sitten sellaisia tuttuja, ketkä niin kun on katsellut näitä meidän YouTube-videoita, niin tuli sitten morjestamaan. Et kiitos vaan kaikille, ketkä tuli juttelemaan, että oli mukava vaihtaa kuulumisia. Ja erittäin hyvää palautetta saatiin. Niin, kiitos myös siitä. Joo. Tosiaan, laitan nyt sitten valokuvia tähän loppuun sieltä kohta valmista navetasta, minkä avajaisia me käytiin katsomassa. Mutta mä toivotan oikein hyvää loppuviikkoa ja palaillaan. Moikka! Siellä on puimiset menossa. Mutta meinasin nyt, kun tuo Arttu tuli, niin
Otetaanpas nyt Arttu videolle. Niin. Arttua oli jo katsojat kaipailuu. Siinä. Siinä Arttu niin. On niin. Voi sentäs sun kanssasti. Kyllä. Se on kelleiliä se Arttu poka. Arttu poka on kelleiliä poika niin. Kovaa hiirusta. On ihan mahdoton hirustaja. Niin. Joo. Kyllä. Tänään mahtava päivä ollut, niin kyllä on hyvä keli puida. Hyvä keli puida. Tää vähän tuli tällaisena bonuksena.